testataan uusia tapoja valmistaa paniini. Ja nyt on kyllä vuorossa tähän mennessä erikoisin, nimittäin suurennuslasi. Teoriassa tämän kyllä pitäisi toimia. Lähdetään testaamaan. Noin, siihen paniini. Sitten pitäisi varmaan lähteä lämmittelemään. Nyt on kyllä todella erikoinen tapa. En ole ikinä ennen tämmöistä tehnyt. Aurinko paistaa ja täällä on tosi lämmintä, joten kyllä mulla on kova luotto, että tää oikeasti toimii. Aurinko tulee tuolta päin, niin ainakin sen videotutoriaalin mukaan, minkä mä näin, niin pitäisi nyt sitten samasta suunnasta katsoa. Mahdollisimman pieneksi toi polttopiste. Tän pitäisi nyt pysyä tosi paikallaan, mutta no niin. Tässähän tarvii aurinkolasit. Hei, nyt tuli tummaa. Vai tuliko? Mun silmät sokaistuu tästä. No, miksi tää on näin vaikeeta? Siis mä oon nyt 15 minuuttia tässä kypkenyt, niin nyt riittää. Ei tullut mitään jälkeen. Ei se ois tummunut. Makutestiin. On tää vähän lämmennyt. Ehkä just semmonen, mitä voi olettaa, kun se seisoo tässä auringossa 15 minsaa. En kyllä suosittelis, mut pisteet luovuudesta. 1/5. Mitä kokeillaan hei seuraavaksi? Jotain parempaa, please.